Maailman paskimmat snorklauspaikat jatkuu. Tänään aiheena olisi sukelluslamput Darkbooster LED 12, eli 12 wattinen LED. Ja tässä olisiko ollut 800 lumenia, eli siitä sitten pienempi, kaikissa tutun näköinen tämä käyttömekanismi, eli kääntyvä vipu ja latauspistoke. Verrataan vähän tähän, tää on huomattavasti kevyempi ja kompaktimpi, että noin 2 on aikaisempaa oli tuommoista alumiinirunkosta, melko massiivista. Tää on muovirunkoinen ja selvästi kevyempi. Siinä näyttää olevan jonkun jääkiekkomailasta otettu erkkaa. Joo, tähän on esaria vedetty. Ilmeisesti tässä on semmonen kirkas tää linssikupu, että varmaan haluttu vähentää sitä heijastumista, että se loistaa eteenpäin eikä omaan naamaan. Tällä 12 wattin ledillä veikkaan, että tääkin on ihan pätevä vehje tuolle olojen tiirailulle. Katsotaan. Tätä siltaa ei paljon vahingoitettu näissä kuvauksissa. Eli kokeilussa oli tällä kertaa tää Darkbooster LED 12 ja tästä LED 12 voi sanoa, että oli positiivinen yllätys, että ainakin siihen verrattuna, että tässä on niinku 1/3 tehoa, mikä tässä LED 30, niin ton samaisen onkalon niin palasi ihan samalla tavalla tällä pikkulampullakin, että jotenkin semmoinen tuntuma jää, että tuossa 30 wattinen LED niin paastaa ihan yhtä lailla sen kaiken partikkelin tai hiukkasen, mitä tuossa sameessa vedessä lilluu, ja se valo jää siihen parin metrin matkalle, että ihan samaan parin metrin matkaa niin tämmöisessä sameakkossa vedessä, niin tällä pienemmälläkin lampulla pääset tällä valaa sen saman onkalon niin kuin ihan lähes yhtä hyvin. Ei tietenkään ihan yhtä laaja ollut se valokenttä, mutta huomattavasti paremmin ja laajempi valokenttä kuitenkin tuossa HID-valossa. Onhan tää pienempi lamppu niin huomattavasti just kevyempi, että nuo isommat vastaa sitä kilon plunssia, niin tää on jo vähän lähempänä tuosta perus taskulamppua. Kiitos. Maailman paskimmat snorklauspaikat palaa ruutuun.